Morjesta ja tervetuloa taas messiin uuteen videoon. Nyt onkin mielenkiintoinen viikonloppu. Tehdään aika pro-shittiä. Mielenkiintoisia asennuksia. Ja katsotaan vähän viime vuoden projektilista oli tossa. Se oli aika häikäisevän pitkä, mitä kaikkea silloin rakennettiin. Ja nyt sitten tuoreen lista huomattavasti lyhempi. Meillä on vähän niin kuin tilaushommat on ok. Ollaan saatu tilattua melkein kaikki, mitä tarvitaan. Ei puutu paljon mitään enää. Mutta nyt sitten asennuksia puuttuu, että nyt aletaan asentaa täysin ja saadaan vähän vauhtia näihin hommiin. Mutta tulee ihan mielenkiintoinen viikonloppu. Siikataan. Aletaan katsoa, miten sieltä tulee. Johdotetaan puolia. Sinne tuli hieno valmis setti. Missähän on numerot? Nyt menee väärinpäin. Nämä on sylinterin mukaan numeroitu, niin näähän on toisella puolella jokkea. Eiks 8 oo tää viimeinen? Saatana. Näähän me tehdään niin, että me ajetaan noin tosta yhteen. Sitten tuodaan ne tonne boksille. Otetaan tosta toi viimeinen. Toi haltuu. Ja noissa on 50 paukut pitää olla noilla. Laitetaan ne tuohon samaan lähtöön. Siinä on ihan niin reilu reikä, kun sinne mahtuu tämmöistä hitomoista kaapelia. Jos verrataan, niin tää on ihan mikkihiirijohtoa tähän viereen. 2 tommosta lyödään samaa ja laitetaan siihen sit 100 sulake, niin pitäis homma hoitua. Mä tulinkin toisiin aatoksiin. Eka ajattelin, että puolille noin virrat vedetään tohon samaan. Tohon noin. Ja niissä piti olla 50 sulake per puoli. Ja mä ajattelin, että mä otan 100 sulakkeen siihen. Mutta ei se oikosulkuvirta varmaan toimi niin, että jos sen pitäisi rikkoa 1 50 sulake. Sitten jos ei se rikkokaan sitä 100. Ja nyt se on sitten tavallaan niin kuin 100 per puoli. Ei hajukaan, en ole sähkömies. Sanokaa kommenteissa, miten se menee. Voiko laittaa 2 50 yhteen 100? Liittyykö se mitenkään? Niin onko se sama asia? Vai ihan jotain muuta? Mä rupesin nyt miettimään, että se on ihan jotain muuta. Mä otan ne piuhat pois siitä. Mä tökkään sinne nämä vierekkäin. Ja mä lyön sinne vaikka minkä vaan rautanaula, 150. Niin mulla on tässä sitten 50 sulakkeet 2 ja mä liitän nämä johdot noin. Sitten mä saan tuolta tulessa virra. Loppuu terminaalit kesken, niin ei onnistu. Laitetaan vielä kuoreen nämä johdot. Näin. Tulee nätti. Sitten siihen meni nyt noin. Laitetaan sinne vaan nyt tosi iso sulake. Sitten meillä on 50 sulakkeet noissa koteloissa ja nämä nyt sitten liitetään noihin. Kummitat selviää, mutta nyt en ala arvailemaan, kun on moottori vielä ihan missä sattuu.
Noin. Nyt alkaa sähkösekamelska ole jo melkoinen. Homma on ihan hyvin kyllä siis hallinnassa. Näyttää vaan kauhealta. Mutta saatiin noin nyt tonne. Eli puolat on nyt ok, niillä on kaikki virrat. Loihdi taas tänään johtosarja suuttimilla. Tää on Orkkis. Koitetaan kopioida se. Tämmöisiä liittimiä ei Suomesta saanut, niin tehdään siihen oma liitin, mikä löytyy ja laitetaan sitten koneenjohtosarjaan. Sille sitten naaras. Injektorista löytyi liitin runkoja. Suuttimen liittimet. Löytyy vielä pihditkin. Mulla on itsellä tommoset jotkut, no kaikki nämä on Kiinasta, mutta mulla on tommoset kiinalaiset kunnon pilipalipihdit. Naksutin pihdit, millä mikään ei pysy paikalla. Koitetaan, jos toi olisi vähän parempi. Eli täältä boksit on menossa suuttimille noin. Täräytetään se, plaatikko menee autoon sisälle ja jätetään siitä vähän johtoa ja sitten pamautetaan se siitä poikki. Siihen tulee liitin ja konehuoneeseen sitten jatkuu siitä. Onko hyvä? Tosta. Siinä on meidän ohjeesta kuva. Mikä piuha menee mihinkin. Laitetaan väreihin. Väreihin numerolätkät, mikä on minkäkin suuttimen numero. Orkiksessakin on. Täällä on Injector 5. Laitetaan samanlaisella setillä. Noin se valmistuu. Siinä olisi tehtaan satsi. Ja sitten olisi tee se itse. Paksumman kuoren joutuu laittaa. Mutta ihan siisti. Ja siinä on nyt se Deutz-liitin. Ja sitten tosiaan autossa on sitten sama. Se tuli tohon. Boksi menee autoon sisään. Ja sieltä jostain tulee sitten liitin ulos ja liitin tuohon koneen taakke tai johonkin tuohon ja siitä sitten lähtee sitten suuttimille. Jes. Mut se meni hyvin, tuli siisti. Aika työläs oli, mutta sanotaan näin, että tossa meni ehkä, mitä mä uskallan sanoa, no varmaan ihan kaikki ne 2 tuntia. Mutta jos nyt tekisin uuden tosta ihan tyhjästä, niin menisikö alle tuntiin. Mutta on ne aika työläät ainakin näillä mun työkaluilla ja omalla ammattitaidolla, mutta ei nyt mikä paharasti. Et jos tarvitsee alkaa jenkeistä tilaa ja odottaa 3 viikkoa, niin kyllä se nyt mieluummin käyttää se 1-2 tunnin tuohon homma hanskas. Joo, laitetaan toi se suuttimille menevä virta otetaan se täältä jakoblokilta. Meillä on nyt tässä edessä aikamoinen piuhasirkus. Ei se mitään, laitetaan tänne heppiin vaan. Tosiaan, että tähän tulee suoraan akulta tosi paksu virtapiuha ja tästä saadaan jaettua sulakkeiden alta. Jo, laitetaan tuohon toi on nyt se paksu piuha, mikä meni siihen johtosarjalle, minkä äsken tein. Ja toi paksu piuha jakaa sitten molemmille puolille suuttimille, niin lohkaisemmille johdoin. Ja tähän täräytetään sitten 40 ampeerin sulake. Ohjeis lukee vähintään 40.
Mitä se nyt sitten tarkoittaa? Lähdetään 40 liikkeelle ja jos suuttimet pimenee, niin lyödään isompaa. Jes, siinä on se. Sitten meillä jää siihen yksi vapaa. Ja siitä meidän pitäisi ottaa niille puolille. Puolat taisi kyllä huudella jotain. Siihen tulee 2 piuhaa, mutta me varmaan saadaan ne mahtuu tuohon samaan. 2 aika paksua johtoon, oli 50 sulakkeelle. Sitten meidän pitää varmaan löydä siihen 100. Mutta kyllä nämä blokin pitäisi kyllä pystyä syöttämään. Ei pitäisi siitä jäädä kiinni. Sitten olisi tuon suutinohjausboksin piuhat on nyt katkaistu mittaa. Niin menisi ekuun 2 J2B-liittimeen. Ja siellä oli, pinnit oli muuten vapaana siinä liittimessä, joka pitäisi ollakin. Mutta jostain syystä mä oon laittanut sinne yhteen pinniin Transbreakin kytkenä. Transbreakilla on se nossirele ja nyt sen kytkentä on sitten näissä yhdessä navassa. Mä joudun ottaa sen pois ja etsiä uuden. Mä en muista mikä se on, että onko se joku näitä PVM-miinusjuttuja vai niin kuin pulssiliitoksia vai oliko se joku muu, mutta ei se mitään. Siitä selviää. Mutta mä otin sen nyt pois sieltä ja nyt tehdään näihin liittimet ja nämä menee sitten. Siitä ohjelmoidaan ekuun, että siellä on lisäsarja suuttimia paikallaan. Toimii. On kyllä ok pihdit. Ei huijannut. Ei huijannut myyjä, kun sanoi, että näillä on niinku suht hyvät mihin vaan hommaa. Että ei ole niinku tarkoitettu suoranaisesti millekään yksille, vaan vähän sinne päin, niin käy vähän kaikki. Huomasin mennään netistä, että siellä on Holley myy omat pihdit. Ekun pinnien pihdit. Ja sitten on erikseen taas sitten Ekulta, kun sä lähdet eteenpäin, niin vittu seuraavan liittimen, niin taas omat pihdit. Ja 2 hunttia kappale. Osta sit hyllyyn kaikki. Tarvit kerran elämässä. Yes. Sitten lähdetään tökkiin kiinni eku. Tuossa on tosiaan se Transbreak-piuha. Jouduin sen ottaa pois täältä. Oli varaamassa väärää pinniä. Katsotaan. Perkele, kun on pientä tekstiä ja pieniä liittimiä. Tästä mä oon tullut vaan vanhaksi. Orange Black. Onko tää nyt taas se sama koodikieli kuin tuolla aikaisemmin? Vittu, Orange oli punainen. Ei kun Pink oli punainen. Mites tästä selvitään? No, pois suljetaan. Beige Black. B8. Onks tää nyt beige? Tää on kyllä vittu brown. Beige Black. Sitten olisi jäljellä Pink. Pink, Orange ja Blue. Oi vittu. Millä mä ratkaisen sen aikaisemmin? Stop it. Get some help. Ja viimeisenä olisi sitten se. Mikä vittu mä nyt sanoin? Menee jo pakko sekas.
Injector 7. Orange Black. Joo. Ne on äänes. Oi vittu. Oi saatana. Polvet aivan jumis. Vittu, nää on nuorempia hommia. Ei se mit. Se on siinä. Pitäisikö se nyt näköseikan vuoksi törkätä sinne paikalleen, niin muistaa itekin huomenna mikä homma. Mistä se työnnetään? No se on vitun sama tila, pääset tosta keskeltä päälle. Cruising down the boulevard. Ooh, yeah. Got my girls right by my side. Sitten alkas ovihommia. Pitäis saada tuo lasikuituovi jollain kiinni. Saranasta pitää ainakin jousi poistaa. On tosi jäykkä, se katkee se ovi, jos sitä koittaa vääntää. Sitten siinä ei ole mitään niin kuin kiinnikkeitä, niin mä ajattelin, että jos hiilikuitulevystä leikkaisi, tohon se tulee 3 pultilla, mutta mä en uskalla läpipulteilla vetää, se on niin ohkasta lasikuitua, että se ratkee kyllä. Jos mä sinne oven sisään leikkaan tosta hiilikuidusta palan, tää on ihan saatana jäpäkkää kamaa, niin siitä pala sisään siihen 3 pultin reikää, prikat vielä siihen, voisi toimia. Ja sitten tohon vaan pultin reijät, että tää on niinku iso prikka. Ja sitten itse oveen isommat reijät. Niin sit mä saan sitä niinku liikutettua siinä. Mulla olisi niinku säätövara oveen. Lähdetään semmoista kokeilemaan. Hyvä tai huono idea, mutta ainakin oma idea. Engines roar, feel the heat, running wild, can't be beat, taking turns, feel the thrill, speeding up this endless hill. Light it up, fuel the fire, burning up, taking it higher. Drag race under the stars. Sponsori Pipo tuli sieltä kuitufirmasta. Oi vitsi. Olisi pitänyt hiilikuidusta tehdä ovet, kun todella kevyttä ja todella paljon jäykempää kuin lasikuitu. Uskomattoman jäykkää. Tää on saatana sama kuin paksuu peltiä vähän. Tää olisi oven sisällä. Vähän niin kuin iso prikka. Sitten se tulisi tohon. Onpas hassusti siinä. Siinä se istuu kivasti. Joo. Saa hyvin tukea. Puristaa tota vasten. Ja sitten fittingii koesovitusta. Vitsi, kyllä amerikkalainen osa. Niissä on 5 milliä euroa. Jeppis. Sitten pitäisi sinne oveen kolota reijät oikeaan paikkaan. Mä en tiedä, onkohan mulla siihen niin mitään työkalua vai vetäisikö sit vaan isolla boratin terällä. Siinä niin näkyy jäljetkin. Niin jos siitä vaan vetäisi, näkyy tossakin. Taas siihen merkkiä. Raakasti isolla poralla siitä. Jep. Siellä on jousi. No vähän jäpäkkää. Millä se saadaan pois sieltä? Vittu, rälläkkä.
Mitä? Joo. Laitetaan tohon miedompi jousi, niin saadaan tää vielä hyvin toimia tää. Tuossa on toi mekanismi. Eli täällä on irtonainen osa. Sarana menee noin. Ja se on tuolla rullaa vasten. On tää, mikä stoppaa sille ovelle ne asennot. Eli tuossa välissä on vaan jousi. Ja se jousen voimakkuus määrää sen, että kuinka paljon se tarraa kiinni. Siihen mieto jousi, niin pysyy pienessä tuulessa auki noin kevyet ovetkin. Cruising down the boulevard. Joo, ei se kaukana ole, mutta vähän vetää niinku alavistaan. Joo. On se mahdollista asentaa ovi yksin. Älä kokeile tätä kotona. Soita apukuskille, että nyt se saatana meisseli pois kädestä ja tallille saatana. Joo, ovi on paikallaan, mutta ei se voi mennä kiinni, kun ei ole tuolle lukolle kolo. Täytyy se siihen duunoilla. Noin. Etureuna on alemmas. Ja vähän taakkepäin saa ton sauman ohkaisemmaksi. Pientä jumppaa. Mut kyllä tää toimii. Kyllä toimii tolleen hyvin. On isot hiilikuidun palat prikkana ja sai sen säädön siihen. Joutuu vähän reikiä isontaa. Työkalut vois olla vähän paremmat. Ja sattana kun rupee pölyä toi. Kohta moottorit levällä ja kaikkea muuta tässä auki, niin ei oikein hotsittais pöllyttää nyt. Taas pitää alkaa suojailemaan ympäriltä. Cruising down the boulevard. Ooh, yeah. Got my girls right by my side. Working on that Firebird, baby, with that look in our eyes. Yeah. Engines roar, feel the heat, running wild, can't be beat. Taking turns, feel the thrill, speeding up this endless hill. Light it up, fuel the fire, burning up, taking it higher. Drag race under the stars. We'll drive all night in our Firebird cars. Chrome shining in the night, racing past those city lights. With my best friends on the team, we're living Sai painettua tohon kuituoveen kiinni tiivisteen, mikä oli tietysti väärä, niin sai vähän tuunaa. Mutta katsotaan miltä se näyttää. Laitetaan ja asiassa. Toinen puoli on jo komea. Ovipahvi hepissä. Saadaan orkkisluukki pidettyä toivottavasti. No, vähän korni sisäpinta. Mut sit taas ovi kiinni. Noin. Ja siellä on nätti ikkuna sit siihen. Tuli hyvä. On. Joo. Sitten raapastiin tosta ikkunasta, mä otin mallin paperia. Ja tosta purkasin jo noita lukkomekanismeja. Tässä vilautan tosta toiselta puolelta.
Kato. Oi. Siellä on lukkomekanismit sisällä ja kahvat toimii. Mut sit tohon pitäisi jotain tehdä. Vähän pitäisi jotain tehdä. Sitten tossa on nyt se pahvimalli siitä ikkunasta ja sitä lähdetään nyt sitten työstää. Polykarbonaattia, nyt tuli ihan puuilohyllystä. En jaksanut lähteä rautakauppaan, niin toivottavasti on samaa eikä mitään puuilon Kiinan paskaa. Täytyy piirrellä siihen toi muoto. Härskin muotoinen ikkuna kyllä nyt kun on tälleen irrallisena. Noin. Toi tarvii vähän apua. Tommonenko se on? Vissiin sitten. Joo. Sitten annetaan sille vähän hanaa. To the metal engines roar, racing hearts craving more. Streetlights blur night to day, burning rubber, no delay. Rivals shake and hear us scream. Nitro fuel, speed supreme. Heartbeats thunder, lives on edge. Life or death, ledge to ledge. Racing hearts, fear we shun. Cross the night, adrenaline fun. Lights flash by, blood horizons. Victory's ours, hear our sirens. Saatiin viikonloppu hommat pakettiin. Meni ihan hyvin. Ja kiitti, kun olit mukana näin pitkään ja laita kanavaa tilaukseen, jos haluat nähdä lisää. Ensi kerralla aletaan laittaa eturunko kokonaisuudessa nippuun, vedetään siihen pyörät kiinni, yritetään saada konekin paikalleen. Ja sitten tehdään apparin lattia painetaan uusiksi, että saadaan sinne mahtua tuommoinen kilpapenkki. Sitten voitaisiin ottaa yökisoista vähän matskua. Se varmasti kiinnostaa kaikkia. Tervetuloa messiin ja ensi kertaa.